Et kai sä tuu. Herra Jumala! Mun armi meni rikki. Oi oi! Mikä kana täällä on? Ei, mä en voi ottaa ovea kiinni. Mitä tapahtuu? Ai! Hei kaikille, mutta se on Sokka Blesterä taas. Tervetuloa tänne Five Nights of Impostorsin pariin. Tosiaan joo, teidän tuki nyt sille ensimmäiselle jaksolle ei ollut mikään maailman isoin. Mutta kun mä en voi itselleen niin mitään. Tässä pitää olla random välisellä siinä tapauksessa, mitä äsken tapahtui. Se on vähemmän katselukertoja, mitä mä niinku ajattelin. Mutta tosiaan en mä voi sille mitään. Mun tekee mieli pelata tätä peliä ihan liikaa. Ja mä pelaan mun kanavalla, miten mä haluan, että mä pelaan. Tosiaan joo. Mennään vaan kontinu, emme osaa muutakaan sanoa. Viime kerran me kuoltiin tuohon yökakkoseen johonkin vaiheeseen, kun toi, olisiko ollut punainen? Joo, punainen tappoi meidät. Ja tosiaan yökakkosella myös tuli kaksi impostoria, joka oli vähän ikävää. Mutta sen mä opin myös sen, että täällä voi ihmeen träpätä tyyppejä. Mä träppäsin ilmassa tänne ensineen impostorin tänne. Tosiaan joo, jos et tiedä mistä pelistä on kyse, niin no tää on vähän niinku Five Nights at Freddy's, mutta impostorina, että ollaan impostoreita. Ja kattokaa vaikka sitten aikaisempi osa. Tuolla. Tuleeks? Nyt joo! Ei, se ei tuu tänne onneksi. Hyvä. Mä ajattelin, että punainen tulee jo nyt mun ovelle. Mähän on siis tuossa keskellä, kun lukee you. Varmaan kaikki tiesi se. Joo, noi äänet on ihan hirveitä. Nyt on siinä impostori. No, moikka. Ovi kiinni. Mulla äänet ihan sikakovalla nyt. Okei, okei, just tracker. Jos mä saan lukittua jonnekin jonkun. Noni, mulla meni 3 ovea tohon, mutta nyt keltainen on lukittuna tuolla. Keltainen ei pääse mihinkään tuolta navigationista. Eli nyt mulla on vaan punainen, mikä täällä on. Mutta jos mä olisin trapannut vaikka storakeen tai engineen mieluummin, niin olisi vielä yksi ovi säästynyt. Mutta en mä edes osaa käyttää näitä ovia järkevästi. Aha, kello on jo yksi aamu nyt. Hyvä niin, missä mä nyt näen jonkun? Kamera ykkönen. Siinähän sä oot. Moi punainen. Tuukko lähemmäs vielä? Sä menet liian lähelle. Olis siistiä nähdä semmonen Among Us-peli, jossa näkyy oikeesti se Among Usin kartta niin tällä art-stylella, mikä tässä pelissä myös on. Tää on aika lähellä no Among Usin normaali art-stylia, mutta niinku, että tää mappi tässä, mikä näkyy, olis oikeesti Among Usin mappi. Ja sitten ne vois mennä kaikkiin venteihin ja vitsi se on siisti peli oikeesti. Jos kuhanpa joku tekisi semmoinen peli, jossa niinku on oikeesti Among Usin mappi, impostoreita, niinku erilaiset, niillä on omat mekaniikat. En mä siis tiedä, onko tässä pelissä erilaisia mekaniikkoja impostoreilla. Mullahan on vasta 2 impostoria tässä ja toisen mä oon räpännyt tonne. Ja kamera kutonen. Moi. Hei päiviä. Minne sä meet, punainen? Et kai sä tuu. Herra Jumala. Mun armi meni rikki. Oi oi. Joo, mä... Ketekö mitä se tapahtuu? Kun toi mun alarmi hälytti, että tossa on impostori, se meni kesken kaiken rikki, niin mä aloin epäröidä, onko tossa impostoria ollenkaan, mutta totta kai se on siinä. Nyt mun pitää katsoa koko ajan tähän, kun on loppupeli. Voi pahuksen räkä. Ja räkä. Hetkinen, eikö tämän pelin, että sä voi läpäistä sille, että sä voi tuijota tähän oveen koko ajan? Haa. En mä tiedä. Mitä nähdä? Onko se taas siinä? Kuulostaa siltä, että sä oot siinä ihan kohta. Aika surullista, että tuo keltainen on tuo jumissa tuo navigationissa, mutta hetkinen, jos tää on avaruudessa oleva alus ja se on ohjaamossa, se on johti suuri kuin voi räkä. Voi, no joo, ei mitään. Kuhan pelleille? 6 AM, yes. No niin, seuraavana Night 3. There are 3 impostors tonight. Mikä väri tulee 3:nneksi impostoriksi? Täällä on nyt 3 impostoria. Tää voi olla niin iso virhe. Mä kuulen vielä varmaan lisää niitä pelottavia ääniä. Eihän mä kuule kohta mitään muutakaan. Okei, ne ei oo täällä ikinä tossa alussa vielä. Mä pitäis oppia tekee nyt jotain muutakin kuin toi. Mun ihan spawnaa kamera kutonen. En mä tiedä. Hitto, kun mä en voi kattoakaan missä ne on. Mä haluan tietää, mikä väri tänne tuli mun lisäksi, kun keltaisen ja punaisen lisäksi. Niin, äkkiä. Mä näen pelkän keltaisen. Ja tää väitti, että täällä on 3 impostoria. Ehkä ne muuten ei oo vielä spawnin. Mä otan tuon lukitsen tonne. Hei, nyt tuolla on pinkki. Okei, keltainen on lukittu tonne, mutta kamera 3:ssa on pinkki. Kuka se on? Onko se pinkki? Mitä tapahtuu? Se vaan hälytti, mutta ei tullu. Mikä kana täällä on?
kuulu tommonen ääni. Onks toi Pinkki makauta kanaa? Hei hei. Pinkki on lukittu. Siitu tänne. Mä haluaisin kyllä nähdä Pinkkiä, tai laitan tohon tuo. Joo, mä haluan nähdä Pinkkiä enemmän, niin mä annan sen tulla tänne. Jos mä haluaisin nähdä tässä ovella sen kerran, koska kuntin tii. Mut siis toi, jos toi oli se Pinkki, joka piti ton kanan äänen tuossa, ton demonikkan äänen, niin herran jumala. Keltainen sinne. Nyt on Pinkki. Moi. Joo, ei se on muuta kuin sama kuin Pinkkinä vaan. Joo, tää Pinkki on se, kun pitää näitä... Jeesus! Näitä Ei! Mä en voi ottaa ovea kiinni! Mitä tapahtuu? Ai! Miks? Joten mä aloitin nyt uudestaan tän Y3. Eli niitä voi tulla kaksi samaan aikaan. Ja se meinaa sitä, että mä oon kuollut sen jälkeen. Eli mun pitää räpätä joku imposteri tänne ihan varmasti. Tämmöten engineer-ruumi. Ja mun pitää selittää joku ovi, että ne ei tuu samaan aikaan. Joo, tää peli muuttuu vaan 50 kertaa hankalemmaksi just nytte. Ihan niinku oikeesti. Huhhuh. Miksi mä käytän toi aina etukäteen? Mä en näe täällä ketään tällä hetkellä. Noniin, joku pitää träpätä. Mä en tiedä, onks ensinnässä ketään, mä träppäisin silti. Mitä täällä tapahtuu? Se kävelee tosta vierestä. Mä tarvin ensineen jonkun. Jes, punainen meni ensineen. Punainen on träpätty. Keltainen tulee tänne. Keltainen. Eli mun pitää estää näitä tulemasta samaan aikaan. No sitten tää on vähän... Ei, meillä toi samaan... ne tulee samaan aikaan. Mut eikö se ole hyvä asia, että ne tulee samaan aikaan? Moi! Koska siinä on nyt kaksi, niin ne lähtee samaan aikaan pois siitä. Ehkä. Laitetaan tohon toi, sä et tuu tänne. Tää on olettava hankalaa, kun mä tajusin, kuinka hankala sitä voi mennä. Mut... Mitä? Noi ovet aukes tuolla! Onks enää siellä se punainen? Jeesus. Jes, se punainen on siellä vielä. Mä en tiedä, miksi mulla lähti toi saakeli ovet auki. Keltainen ei tuu sieltä. Tänne jos keltainen tulee... Tää on muuten yllättävän hankala sitten. Saakelin kana. Lopeta. Okei. Okay. Pinkki tulee, eli keltainen ei saa tulla samaan aikaan. Nyt se keltainen ei tuu tänne samaan aikaan. Oi, se oli siinä jo. Mitä nää äänet on? Apua, kaikki ovet aukes. Punainen on jumissa siellä vielä. Hyvä, punainen on jumissa. Pinkki ei tuu tosta. Herran jumala! Kuuletteko te katsojat nuo äänet? Koska mulla ne kuului ihan sikakovaa. Joku 5-vuotias lapsi huusi ihan täysiä tällä äsken. Siis mä oon oikeesti peloissa. Tää on ihan hirveä peli, hyi. Mä otan tohon ton. Moi. Tää laitetaan ovi kiinni tohon. Siitä tuolta tänne. Saakeli, tää on perseestä. Hyvä, että mä voin laittaa... Ei mä voin laittaa ovea kiinni vielä. Noni. Keltainen tulee, mä voin laittaa kai oven kiinni jo. Pinkki on tuo vielä. Ovikin. Just kerkesi laittaa oven uudestaan kiinni. Pitäis olla keltainen pois täältä. Pinkki pois. Se ei tuu tänne. Pinkki boy ei tuu tänne. Oi, punainen on vapaana. Punainen on kai vapaana. Mä tarvin alarmi. Tänne ei tuu ketään. Punainen on vapaana, Jeesus! Ei, mitä mä teen? Pinkki. Pinkki on jumissa, mutta mä voin lukita sitä tonne. Mä oon aivan kusessa, kello vasta 3 AM. Ai saakeli, mä oon kusessa. Mun täytyy räpätä joku tänne nytte. Ei nyt punainenkin tule, mä taisin kuolla, jos punainen tulee. Ei! Mä voin laittaa kiinni tota. Siis miten tää peli muuttuu kakkosyöstä näin hankalaksi? Siis tää on Y3 tai näin hankalaa. Siis oikeesti Jeesus. Mun pitää räpätä useampi kuin yksi kerralla, että mä pystyn selviytymään tästä. Mutta pointti on se, että mä en niinku oikein osaa räpätä kahta tyyppiä samaan aikaan. Hai saakeli, siis toi äskönen, huhhuh.
Vitsi, siis tää puuttu kakkonen oli ihan semmonen semihelppo vielä. Täällä on nyt joku! Ei, hyvä lähde pois täältä, kukaan ei kaipaa sua keltane. Mutta tarvitaan kaksi tyyppiä kerralla, se on niinku, se on vissi. Mut miten mä trappään kaksi tyyppiä kerralla, se on mun kysymys. Ja mulle loppu toi sakeli... signaali, tai sijainti juttu just huonoon aikaan. Laitetaan uudestaan se. Ei, punainen olisi ollut tuolla. Kana, pot. Mä haluun kaksi tyyppiä tonne, vaikka navigationin kaksi tyyppiä. Nyt se onkin punainen, siitä mä oon varma. Tärpätään toi hetkeksi tollaan. Se mä tarvii uudestaan tän sijainni. Yes! Mä sain tärpättyä kaksi tyyppiä samaan aikaan. Vitsi, mä oon hyvä! Yes! Laitetaan tohon toi, että se ei tuu samaan kuin toi pinkki. Nyt mulla on aina vaan pinkki täällä, eli yksi impostori ei voi olla liian paha. Ei se vaan voi. Mä voin katsoa koko ajan tätä tässä. Ja mä oon katsoa, voittanut tän yön. Yes! Laita kakaaska pinkki, kakaaska. Mä löysin taktiikan, millä mä saan ton pinkin pysymään tuo aina. Jos mä laitan vaihtelen ovia, se mennään aina seuraavalle. Ei, nyt se, ei! Mä eten pääsikö ne vapaaksi tuolta. Koska nuo ovet avautuu aina välillä. Jos ne pääsi vapaaksi, niin mä oon niin kusessa. Jes, ne on siellä vielä, punainen ja keltainen. Nyt toi pinkki tulee tänne, mutta se on vasta ensimmäinen kerta, niin tää ei oo mikään maailman loppu. Kunhan noi keltainen ja punainen ei ikinä pääse vapaaksi. Moi! Saakelin kana lähde pois täältä, me kanalaan mieluummin. Ei, punainen ja keltainen on vapaana, punainen ja keltainen on vapaana. Joo, mä tiedän tuon huudon, mitä se meinaa. Menkää te molemmat on ensin. Vitsi, mä oon kuhas. Laitan noi kiinni. Punainen ja keltainen on nyt vapaana. Se toimi hetken aikaa. Mun tässä koko ajan katsoa tota juttua tossa. Saakeli. Nyt ne on molemmat ollut samaan aikaan. Ei perse. Ei jumaa kauta. Mä toivon, että toi menee kafeteriaan. Tosta toi. Laitan tollain to. Mene tonne. Siellä tulee kolme samaan aikaan. Kolme on jo vähän liikaa. Kolme taitaa olla jo vähän liikaa. Saakeli, tää on hankala yö. Noni, toi ei tuu tänne. Punainen tulee. Mä saan tän kiinni. Kiinni! Vitsi, tää on hankala. Aha, toi on nyt rikki. Se helpottaa mun tunteita ihan sikana. Ja moi! Mulla on vaan ove kiinni ja se on siinä. Mitä? Mitä sun naamalla on tapahtunut? Joo, tässä kävin nyt vähän köpelösti. Jos näet mietit, miksi mulla on tuossa Night 4 nytte. Niin mä kuvasin sen yrityksen erikseen. Mä ihmeen, siis lopetin kuvauksen tossa. Mun on helpompi editoida, kun mä laitan klippeihin semmosia niinku pätkiä nää. Mä aloitin uudestaan kuvaamaan, kun mä yritän päästä yö kolmosta läpitte. Ja mä pääsin sen sitten läpitte. Mutta kävi ilmi, että mä en jumakalatella edes painanut sitä kuvausnappia. Joo, eli mä oon nyt vetänyt yö kolmosen läpitte. Olisittepa nähnyt sen reagoinnin, kun mä pääsin sen läpi. Mä olin ihan kauheessa stressissä. Mä tein tyhmiä virheitä noiden ovien kanssa sun muuta. Ja itsellä kaikkea kanaääniä sun muita, mutta... Joo, tilanne on nyt se, että mä mennään yö neloseen. Mä kokeilin tätä yö nelosta. Jos mä etene tässä yhtään, niin mä jatkan tästä sitten kolmanteen osaan. Tosiaan, joo, nyt täällä on... Four Impostors Tonight. Neljä impostoria. Joo, neljä impostoria vähän liikaa. Mun pitäisi olla trapattua ne sataa varmasti. Tosiaan, joo, mä en siis ole mennyt vielä yö neloseen. Mä kuvasin justiinsa sen jälkeen ihmeen uuden klipin tästä, mutta niinku... Joo. En osaa selittää yhtään paremmin, mutta joo, mä pääsin nyt yö kolmosen läpi ihan rehellisesti. Mutta niinku, en ole edes painanut kuvausnappia ja se on tyhmää. Sen takia mä kuvaan tämän lopun ihan täyteen putkeen. Ja tosiaan, täällä on keltainen ja toi trappataan tonne. Ketä muuta täällä on? Mä en näe ketään muuta. Keltainen. Se keltainen on tossa vielä. Täällä on vihreä, onko se tosissa? Mä en halua, että vihreä tulee tänne. Punainen on träpätty. Yksi ovi kyllä riitä. Mikä toi helix-ääni tai tommonen on?
Onko se se ihme vihreä? Hä, miten punainen vapautui? Aa, niin kun ne ovet avautuu välillä itsellä. Pinkki menee sinne, hyvä, pinkki on siellä. Keltainen ei tuu siitä vielä. Sitetään tohon tommonen. Katos ove. Oi! Just kerkesi laittaa ovenkin. Huhhuh. Se pitää katsoa taas, missä ne menee täällä. Pinkki on vielä träpätty, joka on hyvä asia. Toi vihreä tulee tappaa mut. Mä en voi ottaa ovea kiinni. Joo, tosiaan katsoin, että mä päätän tähän tämän osan nytteen. Mutta, no kyllä miten se osassa edistyttiin. Mä päästin yö kakkonen läpi ja yö kolmonen, vaikka mä en saanut kuvattua sitä nyt ollenkaan, kun mä olin vastannut painaa kuvausnappia siitä. Mä olin painanut väärää nappia sitä vierestä. Mä olin idiootti. Mä veikkaan siis, että toi on se juttu. En mä siis tiedä, mä oon varsata varannut, mutta mä veikkaan, että toi oli se juttu. Tai sitten tuli krässänyt tai jotain. Mutta tosiaan, joo, yö kakkonen ja kolmonen läpästyy, yö nelonen on aivan eri tarina. Siis ihan eri. 4 impostoria on aivan liikaa. Ja saa nähdä, pääseekö me tätä eteenpäin, pidemmälle ollenkaan. Mutta tosiaan pakko kyllä sanoa, että minkälainen voi olla yö vitonen. Ei niinku mitään, niinku, ei herran jumala pakko sanoa sen verran. Mä haluaisin kuvitella sitä vielä. Mutta ei muuta varmaan tarvikkaa, kun en mä ikinä pääse siihen asti. Joo. Mennään ensi pyydön parissa. Musta laittaa tykkäästi rakkaa kanavaa, laittakaa kello päälle. Ne on kaikki ilmasta. Ihan mahtava asia, antaa teille hyvää onnea sun muuta. Ja jos sitten tilaa kanavaa, laittakaa tykkäästi, että laittaa kelloa päälle, niin tulee huono onnea. Joo, ensi videon pari. Ja siihen asti se on... Moikka!